Tervehdys! Vielä on kesää jäljellä, vaikka kovasti väittävät, että syksy saa nyt viikonloppuna. Vietetään huvilakauden päättäjäisiä, muinaistulia ja venetsialaisia rakkaalla lapsellaan. Monta nimeä joku saattaa muistaa, että vielä joskus muinoin näihin aikoihin palattiin kesälomilta kouluun. Nyt töihin palaa lähinnä eduskunta, joka aloittaa syysistuntokautensa ensi viikolla, ja sitä myötä myös hallitus kokoontuu ensi viikon alussa budjettiriiheensä. Nythän näyttää siltä, että lisäsopeutuksia ei tule, tai sitten tulee, siis leikkauksia. Vähän riippuen siitä, keneltä kysyy, mutta yllättävä käänne on tapahtunut valtion varallisuudessa, tai on ainakin tapahtumaisillaan nimittäin. Ei tarvittu torstaina kuin pikkuinen huhu, että Nokia saattaa myydä mobiiliverkkoliiketoimintansa pois. Ja nyt kun valtio, eli siis Solidium, omistaa melkein 6% Nokiasta, niin tässähän kävi niin, että pelkällä huhulla valtion omistusosuuden arvo kasvoi torstaipäivän aikana Nokiassa yli 70 miljoonalla eurolla. Että jatketaan tähän malliin. Hallituksen rasismin vastainen kampanja pyörähti viikolla käyntiin aavistuksen sekavissa tunnelmissa, mutta kampanjaa nähtävästi tarvitaan ainakin sen tunnistamiseksi, mikä on rasismia ja mikä ei ole. Esimerkistä käyköön vaikkapa Helsingin seudun liikenteen ihan lipun laitonta kampanja, nimittäin kun tämän kampanjan mannekiineiksi värvättiin tummaihoiset nuorisojulkikset, eli kaksikko Möly Bros, niin eivätkös jotkut kukkahattu tädit sitten heti siitä pöyristyneet, että sehän on rasismia, jos tummaihoiset pojat ovat lipuväärennyskampanjassa esillä. No sitten tietysti kampanja kiskaistiin takaisin, kunnes nämä kaverukset itse älähtivät ja kampanja palasi taas katukuvaa. Ja kyllähän se näin on, että niin kauan kuin mustat nuorisojulkikset eivät voi olla lippuväärennyskampanjan staroina, niin kai sitä rasismia sitten on. Nyt käy kuulkaas niin, että Vantaa ottaa vetovastuun Helsinki-Tallinna tunnelin suunnittelusta, ja sen toivotaan tuovan uutta puhtia tähän hiukan paikalleen jämähtäneeseen hankkeeseen, ja hyvä niin. Asiahan on niin kuin hyvä alku, sillä jos kyseessä olisi Tampere-Tallinna tunneli, niin sehän olisi jo tietenkin valmis. Brittibändi Oasisin odotettu paluu 15 vuoden tauon jälkeen sekoitti ainakin Helsingin Sanomien kriitikon pään. Ja nyt tietysti jo lievällä kauhulla voi odottaa sitä, että mitä tapahtuu, kun ja jos tämä ensi vuoden kesäksi Brittein saarille ajoitettu paluukiertue sen jälkeen ulottuu Eurooppaan ja vieläpä tänne Helsinkiin, kun Helsingin Sanomat joidenkin laskujen mukaan teki heinäkuun lopulla Coldplayn Olympiastadionin keikoista 38 juttua, niin varmaan sitten Oasisin mahdollisesta ilmaantumista Helsinkiin Sanoma joutuu perustamaan kokonaan uuden median. Nähtäväksi siis jää, yeah, because maybe you're gonna be the one that saves me, you're my wonderwall.